No niin, tästä mennään yläkertaan. Nämä on tosi jyrkät nämä meidän portaat. Ja me vähän mietitään, että jos me tehtäisiin ne tuohon vanhalle paikalle, mistä ne on ennen lähtenyt, kun nämä on 70-luvulla tehty portaat. Ja tässä on tämmöinen hassu tasanne. Sitten käännytään näin. Nyt ollaan yläkerrassa. Tästä mentiin ennen kylmävintille. Tässä oli seinänpätkää ja tässä oli sitten ovi. Ja tämä kylmävintti oli osittain eristetty tästä alkupäästä, koska sitä oli käytetty varastotilana. Tässä on ikkuna. Näkyy ulos tonne meidän tontille ja tonne trampoliinille. Ja tässä portaiden yläpäässä, se onkin jo purettu. Tässä on ollut semmoinen erikoinen koppi. Se onkin just purettu. Tänään kävi rakennesuunnittelija täällä ja tosiaan puhuttiin, että kuinka paljon näitä palkkeja pystyy ottaa pois. Et ilmeisesti joka toisen saisi otettua nyt pois, mutta näitä pitää sitten vahvistaa, näitä rakenteita. Mutta tässä on tämä kylmävintti. Nyt täällä on itse asiassa tosi siistiä, koska mun mies on siivonnut täältä suurimman osan näistä puruista ja jätesäkeistä. Et täällä on nyt tosi tosi siistiä. Tässä on sitten tämä piippu, joka on tosiaan vähän aikoinaan vuotanut tuolta yläosasta, mikä on vähän harmillinen juttu. Mutta nyt siinä on uusi vesikatto laitettu, niin siellä ei enää ole sitä vuotoriskiä. Mutta vähän sitä piippua joudutaan ilmeisesti fiksaamaan ja sitten tätä alaosaa joudutaan vähän slammaamaan. Ja tämä piipun takaosa jää meidän tulevan vessan seinäksi, mitä vasten tulee sitten pönttö ja viemäröinti kotelossa. Täällä on ollut lattialla piilos jotain varatiiliäkin aikoinaan. Tästä mennään sitten eteenpäin. Tosiaan se vessa tulee tähän hormin taakse. Noin 2 metriä pitkä ja 1 metri leveä. Tästä kun mennään eteenpäin, näkyy toinen ikkuna. Ja tässä on tää vanha Timo-uuni, joka ei ole kyllä ollut käytössä viime aikoina. Mutta täällä on siis ollut lautaa alla, sitten on kaiken näköistä muovimattoa vedetty siihen päälle. Ne on nyt kaikki purettu. Täällä näkyy huippari, joka on eristetty, se nyt puretaan. Ja vanha ikkunan paikka on mennyt piiloon, kun tuo julkisivu on joskus uusittu, mutta siis tähän tulee meidän makuuhuone ja toi huippari saa lähteä nyt tosta pois. Ja seinä tulee nyt sit jotakuinkin tähän ikkunan reunaan, eli sit tähän nurkkaukseen jää niinku aikuisten makuuhuone. Ja tää näkymä tonne portaalle päin, niin se jää nyt niinku tommoseksi aulatilaksi, mihin tulee sit jotain matalaa lipastoa ja toi maaviilennyskone tulee sitten varmaan tuonne päätyseinälle. Eli se puhaltaa sitten niinku viilennystä tänne yläkertaan. Muuten tulee toi vesikiertoinen lattialämmitys sitten koko tänne yläkertaan. Ja tämä alue nyt sitten jää meidän pienten poikien huoneeksi. Eli se raja menee sitten jossakin tässä muurin takana tai oikeastaan tuossa vessan seinän takana sitten, siitä menee sitten se huoneenjako. Ja tää päätyseinä, missä nyt näkyy toi ikkuna, niin sinne tulee toi koululaisen huone. Ja toi koppi, mikä tosta on purettu, niin siihen saadaan nyt sit vaatesäilytystilaa. Kattoa sit nostetaan, tänne laitetaan tukevammat nämä palkit tai parrut. Ja niitä nostetaan vähän ylöspäin ja sitten valaistus tulee. Et me mietitään vielä noita kulmaikkunoita, kun täällä on vanhat tämmöiset pyöreät ikkunat ollut täällä nurkissa, että laitetaanko me ne. Mutta ainakin tuonne aikuisten makuuhuoneeseen on julkisivukuviin, lupakuviin nyt piirretty se ikkuna, eli sinne se on tulossa. Mutta nämä muut ikkunat on vielä vähän mietinnässä, että tietenkin se aiheuttaa vähän lisäkustannusta sitten. Mutta tähän tulee pienten poikien huone. Täällä on tänään ollut toi rakennesuunnittelija paikalla. Täällä on jouduttu avaamaan vähän enemmän näitä
rakenteita ja kaivamaan, että se on nähnyt sitten tarkemmin. Tästä esimerkiksi on vedetty lautaa auki. Tosta näkyykin sit alakertaan. Tattadaa, ei uskalla mennä. Mut puru on täällä ylhäällä ihan kuivaa ja tervettä, että periaatteessa sen olisi voinut tänne jättää. Mut me nyt päätettiin, että se otetaan kuitenkin täältä pois. Ja sit lattiaa saadaan vähän tiputettua alaspäin. Et nää kylmävinttien seinät lisäeristetään ja sitten tää katto tietenkin lisäeristetään. Niin tästä saadaan sit tosi toimiva tila. Mut vielä tässä on vähän hommaa. Nämä kummatkin päädyt on nyt purkamatta. Ja kaiken näköistä roinaa täällä vielä on, mut siis tää oli kyllä aikamoinen pommi, kun tätä ruvettiin purkaa. Tässähän oli vähän tätä huonoa kattoa, mistä on joskus valunut sitten vettä. Et tässä oli yksi osa tätä vesikaton alla, oli tämmöistä huonompaa. Mutta kattoremonttihan täällä on tehty tossa 3 vuotta sitten, että tuolla näkyy toi uusi aluskate. Näin, mutta semmonen yläkerta tulee. Mä menen syömään nyt. Moikka!